Useat firmat sanoo, että ne ei tarvi somea. Nyt tehdään tier list tarkemmista syistä tähän. Ensimmäisenä, meidän sisältö on jo ihan hyvää. Eli toisin sanoen, nämä firmat tykkää itse niiden sisällöstä, mutta katsojia se ei viihdytä. Ei käytetä myöskään minkäänlaisia liiketoiminnallisia mittareita. Tää menee B-tieriin. Seuraavaksi, some ei ole meille niin tärkeä kanava, kautta meidän kohdeyleisö ei ole somessa. Toisin sanoen, tällaiset yritykset ei ole itse opetellut koskaan somen käyttöä, joten ne vähättelee sen kokonaan pois. Tää on klassista puolustautumista ja menee A-tieriin. Seuraavaksi, me ollaan kokeiltu somea ennenkin. Toisin sanoen, tällaiset firmat postailee mitä tahansa ja silloin kun ehtii. Usein rehellinen lause, mutta väärä johtopäätös. Ja tää menee D-tieriin. Ja viimeisenä S-tieriin menee, me saadaan asiakkaita muutenkin. Eli toisin sanoen, näillä firmoilla menee just tällä hetkellä hyvin, mutta ei valmistauduta tulevaisuuteen tai ei haluta toista kanavaa, mistä asiakkaita tulee. Tää on sama asia kuin sanois, että en tarvi vakuutusta just nyt, koska ei ole vielä sattunut mitään.